Enni Rukajärvi oli lumilautailun slopestylen loppukilpailussa 7. Olympiakultamatkasi Uuteen-Seelantiin. René Rinnekangas ja Kalle Järvilehto eivät edenneet miesten slopestylen karsinnasta finaaliin. Enni Rukajärvi lähti jahtaamaan 3. olympiamitaliaan Shanxiakoun slopestyle-radalle. Suomalaisen ensimmäinen lasku karahti kaatumiseen, mutta toinen lasku sujui puhtaasti. Hyppyjä varjosti kuitenkin pieni epävarmuus ja pisteet 71-45 jäivät Rukajärvelle vaatimattomiksi. 3. laskun ensimmäisen hypyn alastulon Rukajärvi kaatuu. Kokenut suomalainen on finaalin 7. Tässä aamuharjoituksissa otin parit aika pahat pannut ja joudut vähän keräilemään itseänsä kisaa varten ja sitten vielä vikalastulla tollaiset, niin ei varmaan vaan keskittyminen riittänyt enää. Olympiakultaan laski 20-vuotias Uuden-Seelannin Zoe Sadowski-Sinot. Hän kirjasi viimeisestä laskustaan huimat pisteet 92-88. Ihan hiton kova tasoinen kisa ja olen ensinnäkin fiiliksissä siitä, että pääsin olemaan mukana finaalissa ja sain kuitenkin yhden laskun päälle, että sieltä jäi se kapatonni puuttuu. Et vähän oli haastava päivä itselle. Miesten slopestyle-karsinta päättyi suomalaisittain pettymykseen, kun René Rinnekangas ja Kalle Järvilehto eivät selvinneet loppukilpailuun. Yhtenä kilpailun ennakkosuosikkina karsintaan lähteneen Rinnekankaan kova kohtalo oli jäädä ensimmäisenä finaalin ulkopuolelle. Syö miestä välillä kyllä tämmöisessä tilanteessa just, että kun ei saa niinku sitä tehtyä, mitä lähtee hakemaan. Ja muutenkin sillä niinku pienistä virheistä niin joutuu maksamaan sitä aika paljon, niin se kyllä se harmittaa. Ei tässä hätää, että nyt sipuli vaan kuntoon ja Big Airin kohta. Miesten ja naisten Big Airissä kilpaillaan viikon päästä.